Tämä on pahin kaikista. Täällä tyttöjenkin pitää palata kotiin ajasta. Täällä mitkään naiset menetä. Mitä auttaa? Tää on paska kaupunki. Me ollaan täällä. Vete ei millään lopeta. Se houkutella ja me kadulle, vaikka satais nauloja. Ja sitten notkutaan ja käydään samat paikat 3 kertaan. Paska kaupunki. Miten niin Oulu on paska kaupunki? No kun tyttöjä pitää mennä ajoissa kotiin. Eikä niiden tarvitse mennä ajoissa kotiin, ne vaan sanoo sulle niin. Moi, miksi sä lähdit mukaan Idolsiin? En mä tiedä, mulle kaverit sanoo, että kannattis yrittää. Niin sen takia ajattelin sitten kokeilla. Kaverit pakotti. No ei pakottanut, kyllä mä itekin oon miettinyt asiaa, mutta kaverit yllytti. Moi, monet sun pitää mennä himaan tänään? Moi, no ei tarvi mennä ollenkaan. Välttämättä voin olla vaikka koko yöntä. Hei, olen Riitu, 22-vuotias naisen alku Oulusta. Kuntoilu on tosi tärkeää, varsinkin laulajalle, koska siihenhän se koko laulujuttu perustuu, että pitää olla ensin hyvä kunto fyysisesti, että pystyy laulamaan. Mä oon pienestä asti ollut semmonen, että mä oon halunnut aina julkikseksi. Eli sitä ei jossain vaan selittää, se on semmonen tunne, että kuuluisi niin tuonne isommille festareille lauleskelemaan. Mä oon osallistunut aika useisiin kilpailuihin sillä, että oon käynyt lavatähtikisassa ja King Karaoke-kisassa, tähtiartistikisassa, tangomarkkinoilla ja tähtiartistikisan voitin 2002 vuonna. Ja sitten lähes kaikissa kisoissa on ollut niin finaalissa, että tuo tangomarkkinat pääsin tuonne Raisioon asti alkukarsintaan sinne. Se esiintyminen on aina semmoinen mahtava elämys, kun pääsee laulamaan porukalle ja porukka tykkää kuunnella. Ja se on semmoinen, saa niin kuin antaa yleisölle jotain ja sitten myös siitä saa itsekin niin sitä semmoista mukavaa tunnetta, että joku niin kuin arvostaa sitä sun laulua. Hyvää päivää. Morjens. Mitäs kuuluu? Ihan hyvä. Selvä, laula meille. Baby, look at me and tell me what you see. You ain't seen the best of me yet. Give me time, I'll make you forget the rest. I got more in me. And you can set it free. I can catch the moon in my hands. Don't you know who I am? Remember my name, fame. I'm gonna live forever. Kiitos. Minut jätti kyllä tosi kylmäksi toi esitys. Sä oot kyllä harjoitellut laulamista ja sovit varmaan hyvin karaoke-baariin. Sä esität sitä, miten sä kuvittelet, että staran pitää esiintyä. Ja se on aina huono, koska jos ei se lähde susta itsestä. Siinä ei ollut niinku mitään omaa. Näin kävi, et ole jatkossa. Miten sulla esitys meni omasta mielestä? No omasta mielestä oikeastaan mä itse sanoisin ihan samalla lailla, mitä sanoo tuomaritkin. Että mulla jäi se vähän semmoiseksi laimiaksi kyllä se esitys. Eli sä et ois itse päästänyt ittees jatkoon? En ois. Mulla on ainakin itsellä semmonen, että mulla on ainakin itseluottamusta niin paljon, että tohin lähteä tähän hommaan ja ainakin tohin olla esimerkki muillekin. Eikä siinä sitten, eikä siinä niin idolinainekset olennaisimmat ookin. Virta vanhaa, suuren Venäjän, häitä hurjia jälleen juhlii. Stenka Rasin veisi vaimon hän täältä itselleen. Vodka virtaa päässä kasakan, Stenka Rasinin silmät hehkuu. Päällä polven tyttö Persian miestä villitsee. Hoi, hoi, Stenka Rasin souti Atamaanin Volgan pintaa. Hoi, hoi, Stenka Rasin, hoi! Pilkka silloin. Ihan mahtavaa. Monta alkoi tekee mieli vodkaa. No.
Sillä on kauhean persoonallinen ääni. Kauhean huippaa. Minkä takia susta tulisi hyvä idoli? No, minä on tämmönen Pohjanmaalta tämmönen pirtsakkalikka, niin hyvä persoonallisuus. Hyvä persoonallisuus. Kyllä. Mitä sä et laulaa? Happoradion kaupunki täynnä ihmisiä ja haluan kertoa tästä laulusta sen verran, että sen takia valitsin tämän, koska yleensä kun täällä nämä naiset laulaa, niin nehän laulaa jotain Akirelaa tai Britney Spearsia, niin nehän sitten samaistuu siihen henkilöön. Nämä Happoradion tyypit on semmosia melkein 30-vuotiaita semilihavia äijä, niin mä en voi samastua heihin. Olenko se minä, jota sinä olet kaivannut? Olenko se? Olenko se minä, jota sinä olet tarvinnut? Olenko se? Räiskyvä persoona ja lahjakkuutta löytyy. Tai edes nukahtaa. Mä unohdin aivan täysin. Mä tulin vaan kattoo toisin, kun mä palas idoliksi. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? My friends all drive buses. Please don't let me down. En tiedä. Mun on pakko lentää, mulla ei oo aikaa odotella järjen. Sori, moi Janetta. Idolsissa samanhenkiset ihmiset kohtaavat. Ja tutustuvat. Ja ehkä jopa ihastuvat. Mun nimi on Ilari Kesti, mä oon ravintolakokki Oulusta. Mä olin 6-vuotias, niin aloitin tanssimaan ja harrastin sitä tuonne 2002. Pärjäsin SM-tasolla 4. ja 5. sijan välillä parhaimmillaan ja kierrettiin ulkomailla myös Italiassa ja Lontoossa ja Tanskassa kilpailussa ja ihan mukavaa oli tavallaan niin kuin elämäntapa, että ei ollut enää harrastus. Tanssista jäi mulla esiintymiskokemuksena sen verran hyvä pohja, että sillä lailla ei pelota enää olla julkisesti esillä ja olen aina halunnut kokeilla laulukilpailuja ja että mihin ääni riittää. Ja nyt on se mahdollisuus, viime vuonna en kerennyt mukaan ja nyt kerkesin. Vaikka en osaakaan sanoa sanaakaan, hienoja lauseita rakkaudesta vaan. Vaikenen vierelläsi sun, sellainen on sydämeni. Sun pitäisi pystyä tuolla äänelläs, joka musta ei ole yhtään mahdoton, niin pitäisi pystyä ihan pirun paljon parempaan kuin mitä sä nyt meille esitit. Eli keittiössä harjoiteltu laulu ei ole ihan vielä kohdilla. Ei. Nyt tää kisa loppui sun kohdaltas. Ei se mitään. Terve. Kiitos. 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 Ei menty jatkoon. Mitäs tapahtuu? Ihanat vihreät silmät. Ei ole yhtään kylmä katse. Mes huuhkaja nyt siitä muualle pällistelemään. Ehkä pääsen takas keittiöön. Takas keittiöön paistaa purilaisia, eikö se? Joo, ja vähän muutakin ruokaa. Mikä on sun niinku bravuuri? Miten ruokaa teet parhaiten? Heikki ei osaa tehdä mitään muuta kuin lämmittää pakastestydaria pellillä uudissa. No, onko sulla jotain muuta lisättävää vielä tähän meidän haastatteluun? Tiina haukkuu huuhkajaksi toista, joka osaa leipoa ja tehdä ruokaa ja on tosi kiva. Mitäs meillä on eilen ensi kerralla Ekstrassa? Lisää koelauluja Turussa ja Helsingissä. Päästäänkö me Jarkon kanssa nyt rokkaamaan? Me ollaan odotettu vähän, että päästäis. Se on aika hyvä biletti. Mäkin oon odottanut. Ootko? No niin, hyvä. Ai sä et tullut voittamaan? No toki haluan voittaa, mutta... Jos aikoo idoliksi, pitää odottaa kaikkea. Now look at me, I'm one of your kind. Että tämmöstä meininkiä. Ihanaa. Idols Extra taas Sub-TV:llä ensi perjantaina. Moikkis 2 C:llä, se on raikkaampaa. Moikkis. Silmissäni orpo katse lapsen eksyneen. Emotions are so easy to crush. In a ribbed out night of the sun, it's always 3 a.m. Yesterday you told me about a blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I did it my way.